tekemässä Brexittiä tai sitten ei? No en tiedä, mitä eilen, siitä tulee. Eilen on tavattu Merkelit ja muut ja kauhean säätöön. Ihan hirveän säätöön. No joka tapauksessa tulee jakaa kansan. Kävi. Ole. Me ollaan pihalla just tultiin. Me ollaan just tässä, just tultiin äsken. Kätä siihen vaan, että se on sellaisen. Eihän sulla tule kylmä. Видеоблог уже снимаешь? Видеоблог, я. Давай, сколько это заработали? Нет, это ensimmäinen mainos видео. То есть, мало блога я нукипаймена, что видео, что Андрей, что валокува мейта, что кайки, что тапахтуу. Сейчас пистетай интернет и ютубе. Эй, я теки мейле, что мы тоне хьенот томмошет сампелет. Сино кинку, юсто. Эй, рыба, что сата ajalla käytetään. Haetaan se kuorma-auto. Onko muuten tuolle hanskoja? Mä ostetaan. Kun ei oo hanskoja varmaan missään. Andrei, oot sä et semmoinen, että sun pyrkii jotakin tietoa? No, no, no. No, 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 no. А это будем эту вибро, эту машинку-то брать? Да, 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 да. Ripa. Pistä auto käynyt ja otat tuolla tarvilevyä tuossa mukaan. Mä pitäis. Блядь, отбойник, это что мы явите, что мы не перемотируем. Ладно, хорошо, сейчас я сейчас задумаюсь, куда мне долго. Рыба, сейчас. Mä tuossa täältä kuorma-auto, kerran se mä selille tankamassa kuorma-auto, otetaan kaikki mitä tarvitaan. Otetaan mä nyt kortti mukana. Kortti mukana tarkoittaa sitä, että se mä ripakin sata. Joo, kortti mukana. No joo. Siis kerran hanskat tuohon matalle jostain. Joo. Ateri, sä skupit siellä, se on kertsätkä. Okei. Mitäs toi tuli?
Kohta se lähtee kohta niin. Lämpö ostaa tuon lopas yksästä. Niin joo. Terve, terve. How you doing, YouTube? Se on kuvannut koko matkan tänään. Onko? Oh, tulee varmaan hyvä video. Joo, oikeesti. Meille tulee erittäin hyvä video tänään. Eikö se pistä varmaan YouTubeen, mitä sulla on? No, joo. Tän työpäivän, että mä jostain, mitä työpäivän Euromerille meni? Hetkinen, onks meillä ovi auki jossain? Ei, no, tää, eikö se pisti, kenen tää? Täytyyhän sitä valostus olla. Vai niinku leffassakin valostus. No, tänään YouTubessa sitten. Ripa pääsi oikein, se on susta tulle kuulossa, kun ne... Brad Pitt! Schwarzenegger! Sitten on 1 500 000 näyttökertaa. Hyvin nopea siinä. Ja... Vittu, meistä tulee kuulossa. Joo. Ja sitten kun niitä 1 000 000 kertaa tulee, että just, että mä niin... Että se on isä se razgar kakras, että se misli, että se on muut. Miljoon pakasaa se on. Että se on isä, ei se. Sos kai se pakasaa, että se on isä, että se on isä, että se on isä. En tiedä, että näitä tolle, jos kamero, että se on isä, mistä kanssa kysyä. Jostakin syystä mä ajattelin, että se on poltu yhden tupakan. No ты прям прирождённый ютюбер, есть что сказать. This is Blue LM. Very good. Blue LM, give me a little bit. I'm a reklama. Mä mainos Blue. Mä olen sinne alle, mä olen sinne, kun mainos. Give me a little bit. Product placement. У тебя, слушай, случайно за целый день, аккумулятор не кончится? Или ты подзарядку с собой взял? Не, подзарядку не взял. Андрей, я у меня спорка на какой-то пайве, а будешь таки сюжется, и какой-то контур на лапторе мука. Окей. Саню там, кошка, лапку тюрьяни. Вот это самое. Видео ядку. Tossa se on. Tossa se on. Se on pasteli, että mä tisarilin. Joo, aita, että mä tuohon ihan ruskeassa aina sellilleen, niin ota tankata kaikki on varmaan vitsi. Нет, ты не обращай внимания на камеру. Чай мне скажу.
se on siinä. Okei, no. Okei, kiitoksia. Nyt siitä. Nyt pitäis lähteä. No nyt. Kiitoksia. Kiitos. Siellä se saavuttaa. Tämä on divitus. Thank you.
Так, я же буду вспоминать, что мы готовы.
Tuplat juustot, juustot, tuplat. Чуева. Kolme tupla juusto. Juusto tupla kolme kappaletta. Kappaletta kolme. Joo, ei muuta. Ei muuta. Muuta jo. Eikä saada. Tätös blogeja. Sä pääset kohta YouTubeen. Tube juu. YouTube, tube juu. Че, пошел дальше, да? Раз уже снимаешь, так снимай уже тогда. Как раз зубы ковыряют. YouTube зубы ковыряют. Сейчас проверяют в Москве. Мы по этому ряду пойдем. Яра, кто-то нам яйца, пекал, я сидел с моим кулмат. Я сидел с моим... Kotta ja kulma palatsi, mutta on kottari ja siitä ruvetaan asuutaan, okei? Okay? Niin mä menen, että se on saada, mutta mä käydän katsomaan sinne palatsa, niitä ei jää muuta mitä sinne. Ja sit sen jälkeen sit kulkee sit perässä. Mä menen videon, että se on saada sinne. Tähän nyt varmaan paketin alkaa, niin tänne. Rauta tänne. Eikä tää? Jät se mä jää. Eikä saa jää koostamaan, niin on noin. Varma käydä. Ripa. Sä oot 100 vuotta tähti. Hollywood tähti. Talvella ei tarvitse tehdä enää mitään. Зимой вообще больше, зимой больше делать ничего нельзя, больше не нужно. Контула рыбка кулу. Айфон супер мупер камера, трипла. Помнит. Mitä? Блоккаус меня, как ты делаешь? Ei, täällä ei saa kuvata. Eile, eile, kelle блоккаус ты kuvata? Ei, täällä. No, täällä. Ei. Ei siellä päin. Täällä on helppo.
Täällä pystyy ajamaan, kun on 50-60 alueita, niin ei toi se mun tee. Ei toi Helsinki sille. Ei. Täällä tää on aika. Ja menee kouluun näillä jo. Vittu ne maksaa. No vittu. Vittu ja sarkalla. Täällä toki maksaa varmaan joku 10 000 riittää. No ei riittää. No, sillä saisi jo perkele hyvän auton. No se on. On ne hienoja sisät. Vittu siellä on kaikki saatana. Se on periaatteessa se on niinku ihana auto. Onhan se niinku auto, mutta se on. Mutta aina vaan se on niinku, että se on moottori ja kulkeva, se on 4 vai 5. Ah, hella puutta. Tuunnattu versio. Tuolla ainakaan voi ylinopeussakkoa ajaa. Tuolla ei kuule paljon rekkoja ohjetella. Jouko mummo ehkä voisi ohjetella, mikä kävely on. No, olisiko meidän Burger Kingsissä tuossa, että se onko ilmaiset tätä tietä? No niin, ne vain. Siinä on jaettava. Siinä on jäätsevä Burger Kingsissä. Просим, если мы, если кто-то будет на работу в этом паркерске. Рипа, тогда ему дарил его сынака. Да, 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 meillä on tässä kolme kundia, kaikki aloittajia. Yksi on Kratlas, yksi on muutama laskava, yksi ei osaa Suomea ollenkaan. Meillä on hieno tiimi tässä. Kaikki kolme kundia. Milko aloitetaan? Kyllä on harjoittunut ensi kuukautta. Milko aloitetaan? Mitäs me laitetaan? Yksi LM-normi. Kaksi meistä tulisi hieno tiimi? Kyllä, voi olla, että me aloitettaisiin tulla palkattomalla harjoittelulla. Kaljapalkalla. Kyllä sekin sopii. Mikä se koneasema on rikki?
Это включено. Они, блядь, здесь мы тоже, знаешь, иногда, блядь, выебываются, блядь, знаешь. То ли включается, то ли не включается, знаешь. Потом то ли включается, нужно, блядь, полчаса держать эту кнопку, пока. Потому что там сенсор, знаешь, такой. Сенсор, блядь. Так, короче, если он нюхает, если газ закончится, чтобы это самое газ. Если огонь закончится, там такой сенсор, если огонь закончится, и он, короче, этот самый потушит, чтобы газ не поступал. Потому что такой сенсор. Там, блядь, здесь. Стоять. Сейчас я пошел этим вежливо сказал, тебе знаешь, я не знаю, сколько у вас там этого асфальта, блядь, можно смотреть, что мы там этим кидаем там 3-4 тонны, блядь. Вот, а вы асфальтовые смотрите. Конечно. Молодец.
все, погнали. Давайте. Hyviä, mutta kyllä sä lähtee siitä pikkuhiljaa. No nyt lähtee sitä. Joo, nyt on vittu, nyt on hyvä.
Рулетка. А? Рулетка есть? Какая рулетка? Руломитрий.
работать. Смотри.